jos katsoo tätä, niin me ollaan nyt ajamassa tätä Model 3. On hyvää. Suosittelen lämpimästi. Suosittelen. Tästä lähti justiin sulle viestillä vielä kuvaakin. Aika paljon oli faneja tuolla Twitterin puolellakin. Katos, saavuttiin perille. Oi vitsi, tuntuu kyllä hienolta. Mä oon ihan silleen, että mä en kestä miten makiaa. Nyt meillä on tämmönen tilanne niin tässä, koska meillä on nämä videokollegat Perfiparonit, Jussi ja Jakke, niin niitten katsotuin video on semmonen, kun ne on käynyt koeajamassa Lexusta. Ja me päätettiin nyt panna paremmaksi, me ollaan koeajamassa Tesla Model 3. Kaadetaan Perfiparonit. Joo. Niin nyt on sun tehtävä sitten huolehtia ja jeesata meitä myös siinä, että me saadaan nämä katsojakerrat varmasti paremmaksi kuin Perfiparoneilla. Tää on helposti tehty, niillä ei varmasti ole montaa sattaa. Mä en edes tiedä, mikä se ei mäkään tiedä. Ihan sama, mutta tää on helposti tehty. Jeesaa meitä, jaattaa myös kavereille tää video ihan siksi, että ne vähän niinku avaa sitä ja kattois pikkusen. Jonnekin. Taas on maalaiskuja. Me voidaan sitten takaisin tulla navigoiden. Niin, tehdään niin. Niin. Me ajetaan johonkin ja katsotaan miten käy. Joo. Kun he ajetaan yli 100 kilometriä, koska sitten meillä on sitä yhdyntä. Okei, tää hiastuu aika nopeaa, koska tässä on tietenkin tää regenerative break. Eli toisin sanoen tää tuntuu alun, kun tällä jarruttais, vaikka ottaa vaan kaasun pois. Niin sä et jarruttanut. Niin mä vaan nostan kato kaasulta, pitää alkaa katoa keräämään energiaa. Aika kätsy. Oi, katos, nyt meni autopilotti päälle. Aha, auto steer temporarily unavailable. Aha, mä olin pistämässä vaan siis niinku tarkoitus oli vaan... Oi, nyt mä käytin vilkkoa. Nyt sä käytit vilkkoa. Mä ajattelin, miten me saadaan täältä pyyhkiä. Wow. Kyllä tässä, niin kuin, tässä on tämmönen urheiluautomainen tämmönen tunnelma. Mä en tietenkään autosta tiedä mitään, joten tässä on ihan jääveä tekemään mitään. Joo, tähän siis mä ymmärrän autosta sen verran, että suurin piirtein voisi olla osaamani ajaa. Joo. Pysty tankkaamaan autoa. Tämän kanssa se on turha. Se niin kuin luonnehtiasti jotenkin tätä niin kuin sillä tavalla viiniarvostelua tai jotakin, niin ihan turha toivo. Ja niin. Öljy tuossa on tarkistaa. Joo. Mut sekin on tässä turha. Sekin on tässä turha operaatio. Joo. Joo. Missä poika mulla olisi jännittävä itse asiassa. Mitenköhän se on? Totta. Jännä. Tietynlainen. Miten sä se ilmasit silloin toimistolla tuossa maanantaina? Kun hienovaraisesti kiihottaa. Joo, silleen, kyllä. Siis pitää paikkansa, että koska mä oon tämmönen softa-alan insinööri ja tämmönen, niin mä oon silleen hienovaraisesti kiihottunut tästä niinkö insinööritaidon näyttelystä, mikä tässä niinkö on kaikessa niinkö tuntuu. Oi, tää jarruttaa tosi nopeasti tai hiastaa tosi nopeasti, mutta mä ottaa kaasun pois. Nyt mennään Tampereelle päin vähän matkaa. Mennään Tampereelle päin vähän matkaa, ei se ole. Täällä on pissa poika, miten se pyyhkiä toimii tässä? Ei mitään käy. No niin, koitetaanpa sitten tästä. Meneekö näin? Vakio nopeuden säädy. Joo. Se on nyt päällä. Okei. Okay. Onko se semmonen mukautuva? Onhan tässä pyyhki. On tässä kai. En mä näe niitä missään, mutta siis kai tässä vois kuvitella, että on. Tässä on niinku 85 näkökulmaa. Mutta nyt pannaan tästä vielä autopilottia päälle. Tähän ne sitten sanoo. Thank you.
Ei nyt ollaan satasessa, sanotaan 120. Lähtee. Joo. Kyllä. Kyllä vähän niin kuin yli jo. Kyllä, kyllä tällä siis omiin tarkoituksiin se astrakin on ihan riittänyt, mutta tuota, kyllä tää tehokkaammin rajoituksia. Tällä ehtii. Tällä ehtii tehdä paremmin rajoituksia. Joo. Hei, kato. Vakionopeuden säätimme, niin se automaattisesti asettaa tuohon nopeusrajoitukseen. Joo. Mutta mä vaan kytkin sen päälle. Se ei jopa pistä sitä, se ei kytki sitä siihen, missä on tällä hetkellä menossa, vaan se kytkin siihen rajoitukseen. Okei. Vaan. Mitenkäs se tehdään? Ajetaan 120 kohti tuota auton perää tuossa ja toivotaan parasta. please. Kyllä nyt meillä on 120 tässä auton pysyttä päällä. Mutta nyt aika nopea perästi tälleen näin niin menee tässä. Vedätään. Autopilotti ei ole enää suutuksissa sulle. Ei joo. Nyt kun vaihdettiin kuskia. Tietää, että nyt on riittää. Herra Jumala. Heti tämmönen varmempi kuski on paikalla, niin se todella, että nyt tätä voi ehkä... Tähän voi luo... Piettiin piipitauko. Piipitauko piettiin nesteellä. Mikä se tää oli? Nurmijärvi myllykukko. Hämmentävä tuo... Tosiaan tuo kun päästään kaasutorin jalaan, niin sitten se, että kuinka nopeasti se niin lakaa. Joo, se kyllä. Mutta se missiin saa sen regenerative breakingin pois päältä, jolloin se siis niin kuin toimii niin tavallinenkin virssi. Joo. Tässä on nyt niin kuin tästä kiihdytetään ottaa 20. No niin, no sitten ei. Kiihdytetään. Ei ole koittanut pitää. Joo. No nyt lähti. Joo, se aika liikkeellä se kiiveä. Kyllä se. Jännä nähdä, kuinka nyt pitää sitten jäksää on. Wow, näettekö teki? Monella S meni.
En mä tiedä mitä substansseja me voidaan tarjota meidän katsojille tästä, mutta toivottavasti te autatte meitä hakkaamaan perfibaronit. Hakataan ne perfibaronit öljyn alta. Mitään leksuksia ajelemassa, niin ei. Ei semmosia. Tällä. Tuossa äskettäin puhuttiinkin siitä, saattoi mennäkin jo nauhalle. Tosi vaikuttava, kun tuolla on toi ruutu. Onko tässä? Joo. Täällä ruuvussa, missä näkyy nämä niin autot, niin vaikka tästä kuskia pelkeen paikalta ei näkynyt, että sen rekka-auton toisella puolella oli henkilöauto niin piilossa, niin tämä siis tämä systeemi tiesi, että se on siellä todella vaikuttavaa. Siis niin kuin, että wow. Tässä tämä Model 3, niin nuo takatilaatkin, siellä nyt toki tuo Juha, se blurraa sitten itsensä, jos se katsoo järkeväksi, mutta tuota, no takana, eikö ole aika hemmetin tilaava? Mitä mieltä, Juha, ootko sitä mieltä, että onko tilaa sulla? No mulla on, mutta pitemällä ei. Joo, siis mä oon 185 senttiä, mä istuin siinä ja silti oli, tuntui siltä, että on niinku enemmän tilaa kuin tavallisessa, eikä pienessä henkilöautossa, tai niinku muutenkaan tavallisessa, missä vaan autossa. Okei, no en ole istunut missä kovin isoissa autoissa, mut oli kyllä. Ei siis panorama katto, voi veljet, että se on komia. Mitäs muuta? Mitäs muuta? Juha tekee aina näin, kun on vaan sitten se kärää. Sano jotain. Mä sanoin, että me ollaan nyt perillä. Hei, me ollaan perillä. Dashcam tästä näin päälle. Joo, ei taas ne Tesla tiippaa. Jos on Teslaa ostamassa ja Tesla-kaupoilla, niin Teslalla on semmoinen sälli kuin Rasmus Kampinen. Niin on hänen yhteydessä. Hän on ainakin meikäläisen aivan niin kuin... En mä niitä muuten kyllä tavannutkaan, mutta mä tykkään Rasmus. Rasmus on kova jätkä. Rasmus Kampinen Teslalta. Niin on hänen yhteydessä. Ja mä tietää. Eikö nyt ihan hyvä? Joo. On. Testausasiantuntijana on hyvä olla, joskus ainakin. Kannattaa alkaa. Lähetä meille työhakemus erityisesti, jos on testausautomaatio, että tiedä minkälaisia hommia joudut. Kyllä. Esimerkiksi Teslaa ajamaan. Niinpä.